Ihanaa sunnuntaipäivää kaikille ja tervetuloa Täyden kympin Karismaan. Tänä viikonloppuna ollaan vietetty Karisman kymppisynttäreitä ja sen lisäksi meillä on ollut aivan huikeata ohjelmaa koko viikonloppu. Ja nyt on aika startata täällä lavalla tämän sunnuntaipäivän synttäriohjelma. Ja kun mä nyt katson tänne lavalle, niin täällä on vähän erikoisen näköistä lavastetta tällä hetkellä. Tai trampoliinia ja sitten vähän tämmöistä jotain kiikun näköistä. En tiedä mihin nämä liittyy, mutta kohta me varmaan kaikki tiedetään. Hei, ketä te tulitte kattoo? Aika hyvin tiedetty. Katsotaan, pystyttekö te huutaa lujempaa. Mä lasken kolmeen ja sen jälkeen huutakaa, ketä te tulitte kattoo. 1, 2, 3. Aivan mahtavaa. Nyt tehdään niin, että mä juoksen karkuun täältä lavalta ja päästetään Duutsoneiden show käyntiin. Oikeesti lahtelaiset, eikö teistä lähde enemmän ääntä? 1, 2, 3. Nyt lapset laulo. Nyt aikuiset ja kaikki nuoret mukaan yhteen ääneen vielä 3 kerran. 1, 2, 3. Hyvä Lahti, sinne lähtee Jarppi Leppälä, K.P. Torviainen. Tämän hetken Suomen viihden isoimmat starat teitä varten tällä lavalla. Johnny Aika, kiitos ylimalkaisista sanoista. Hei ihmiset, mitä kuuluu? Onks teillä ollut hyvä päivä? Joo! Ootteko te valmiita tähän showhun? Loistavaa! Tiedättekö te, mitä tänään täällä Kariston kauppakeskuksessa juhlitaan? 10-vuotis syntymäpäiviä, se on juuri näin. Ja kun on tällainen merkkipäivä, niin tiedättekö mitä silloin yleensä tapahtuu? Silloin on sellainen tosi hieno Hornettien ylilento järjestetty. Ja jos nyt katsotte tonne kattoikkunoihin, niin ihan hetken kuluttua, että varmasti näe mitään, koska meidän budjetti ei riittänyt Hornettien ylilentoon. Mutta meillä on jotain paljon parempaa, mikä sopi meidän budjettiin. Mä nimittäin veikkaan, että kyllä me HP saadaan lentämään ainakin yleisön yli. Kyllä, mä oon koko syksyn harjoitellut virtaviivaisuutta. Ja aloitais tota, mä otan tän pois. Mä oon vähän niin kuin ottais granaatista sokan irti. Kyllä. Niin otetaan se pois. Ja nyt sitten tarkoitus on siis saada Hornettien ylilennon sijaan HP lentämään yleisön yli, ehkä jopa sinne ylätasanteelle, koska tää kulmahan on aika optimi. Jos kuitenkaan HP ei ihan pääse yli asti, niin ottakaa kiinni. Joo. Mä siirryn tänne. Mä meen laukaisualustalle. Meessä laukaisualustalle. Mä meen tänne. Ja odotus tosta noin. Otetaan vähän lähemmäs. Ja katse kohti. Noin. Miten se sanotaan se Buzz Lightyear? Kohti tuntematonta ja sen yli. No niin, ja siellä edessä kaikki kättä ilmaan, ettei HP rysähdä lattialla. Vieläkö jätti muuta mitä? Niin kuin avaruuslennoilla, niin voi olla, että nyt et löydä kuukiviä, mutta jotkut muut kivet. Siinä toivotaan. Tämä on HP vanha löytöretkeilijä. Mä tarvin tähän teidän apua. Lasketaan 5:stä alaspäin. Kovaa yhteen ääneen. 5! 20-vuotissynttäreiltä, mutta pakko sanoa teille arvoisat aikuiset miehet, niin tiedättekö, että tietyssä iässä niin tietty ruumiinosa laskeutuu vähän alaspäin. Niin tuli teini-ikäiseksi jälleen. Mutta synttäreillä hän on aina hyvä olla sellaista ohjelmaa, pientä kisailua. Yksi sellainen suosikki, mitä synttäreillä pidetään, niin on köydenveto.
No meillä... Okay, ei ollut tälle... budjetissa varaa köyteen. Niin me otettiin tällainen kuminauha. Me tehdään kuminauhan veto Jarpinkaan. Ja siinä mielessä tämä on vähän ihan erilainen kuin mitä yleensä tuolla näkyy. Tähän toimii näin, että pujotetaan tää tuosta Jarpin pään ympäri. Ja sen jälkeen... Siis mä otan vaan tästä päästä kiinni. Mä laitan oman pään ympäri. Hetkinen HP, mitäs? No odotan, mä otan odottaa. Tää on hyvä. Sitten mä tarvitsen teidän apua. Hei, kysymys muuten. Onko teistä joku harrastanut kuminauhan vetoa niin kuin itteä käteen tai kaveria reiteen? Okei, no sitten te ootte jo inessä. Kyllä. Tää on siitä niinku point, ei kun 2.0. Mutta joka tapauksessa, mitä enemmän teistä lähtee ääntä, niin sen pidemmällä me venytään. Okei, yhteen ääneen. Hei, hei, hei. HP, nyt mä näen tähtiä. Ja mä en puhu susta. Yllättävän avaruusteemainen tämä homma. Kuukivi alle yletty ja tähtiä. Ai että, nyt ollaan saatu nämä synttärit polkastua hyvää vauhtiin. Ja seuraavaksi me tarvitaan... Ennen kuin mennään seuraavaan, niin haluaisin pienen tietovisan, jos salli. Totta kai. Missä kaupungissa me ollaan nyt? Lahdessa. Ja mistä tuota niin, mistä Lahti on tosi tunnettu? Mikä tuota niin, mistä urheilulajista lähinnä? Jääkiekosta. Ja hyvä arvaus, onko muita? Mäkihyppy erittäin suosittua täällä. Onko vielä jotain? Myös talviurheilulaji. Hiihto! Piste! Ja nyt HP! Nyt me tarvitaan kaksi kahden hengen joukkuetta, eli kaksi kaverusta kertaa kaksi niin sanotusti. Eli kaveruksia etsitään. Siellä näkyy yksi kaveruspari. Siitä suoraan teistä kaksi. Ja tänne sitten me tarvitaan itse asiassa. Tulkaa hetkeksi tänne. Sitten me otetaan, sieltä löytyy kaksikko. Tervetuloa tänne. Tai moi, mikä sun nimi on? Mun nimi on Pyry. Moi Pyry. Aatos. Aatos ja Pyry. Tervetuloa, miten menee? Onko hiihto teille kuinka tuttu? On kyllä aika tuttu. Se on tuttua, te olette hiihtänyt paljon. Seuraava kilpailija, moi, mikä sun nimi on? Melanie. Melanie. Peppi. Peppi ja Melanie. Hei, asettukaapa siihen vierekkäin. Nytkö, rakas ystäväni Jarppi? Joo, mä testailen. Kato, ensimmäinen tuota, tietysti vaihe on se, että pitää testata, osaatteko te pukea sukset jalkaan. Eli tulkaapas tänne. Tässä on tällaiset kahden hengen hyydettävät lankkusukset. Niin testataan ensin taas lavalla, että pysyykö ne jalassa. Tarkoitus on naruista nostaa ja vedellä niin, että se nousee. Tää myös vaatii yhteistyötä. Kevennätkö hieman? Noin. Ja siinä on sulle. Tää on niinku se hiihtotapa. Voitte tamppailla siinä paikalla vähän, että kuinka se sujuu. Sehän näyttää hyvältä. Meillä on kisailijat selkeästi nyt tuttuja noitten pelivälineiden kanssa. Joo. Ja nyt me tarvitaan tätä eturiviä tästä 1,5 metriä taaksepäin. Hetkellisesti, koska meidän hiihtolatu menee sieltä kiertäen tämän lavan aina tänne asti. Niin sen verran menkää hieman siitä taaksepäin. Koko eturivi. Siinä pitäisi kaksi hiihtäjää mahtua vierekkäin menemään, niin sen verran tiivistätte taaksepäin. Hyvä. Voitte ottaa sukset ja siirtyä tänne. Tällainen kisa, että mitä vilukia ei sallita. Onko yleisö valmis? Yleisö tarvitaan tietenkin kannustusta, eli kättä yhteen. Täällä on Suomen hiihdon tulevat lupaukset laittavat itseensä likoon. Kilpailijat on valmiina, lähtölauta astuneet. 3, 2, 1, hiihdä ja sitten mennään lujaa. Ja sieltä sisäradalta tullaan. Tähän pystyy hyvin tiivinä rytmi, mutta se, että tullaan täällä.
Loistavaa! Hienosti kilpailtu! Huhu! Mitä luulette, onko tässä tuleva olympialaji? Selkeätä kannatusta saadaan. Ihan mahtavaa! Arvoisat nuoret, hienosti kilpailtu! Antakaa meidän hiihtäjille raikuvat aplodit! Ja Jarppi, pakko sanoa, että nyt niin kun kärkijoukkue tuli niin lujaa, että musta tuntuu ajan tänään kotiin Seinäjoelle, että jätä jonnekin huoltoasemalle salkun. Niin se kannattaa. Näin se on. Pidä tavaroista se huolta. No niin, otetaan sitten tuolta. Vieläkö jaksatte? Joo! Oletteko ihmetellyt, että minkä takia meillä on trampoliini päällä? Joo! Näin, koska se... Minäkin ollaan ihmetelty, koska se kuuluu hevisauksiin. Mutta jos saadaan hetki lainata sinne. Otetaan se tää keskelle. Koska sinne tultiin tänne tuolta joskus 11 aikaan. Kasaltiin siellä trampoliinia tässä lavan vieressä. Ja täällä oli tuolta pari jotain nuorta tyttöä. Niillä oli sellaiset pinkit kivan näköiset myssyt. Tässä eturivissä. He kyseli, mitä meinaatte tänään trampoliinilla tehdä, kun sanoitte temppuja. Ja nyt Hoffer, sun on aika lunastattaa lupaa. No niin, sanoko sit, että mä teen tän? No niin. Kokeile, aloitetaan helposta. Ootteko valmiina? Jaa! Mun taitotasolle tää on jo ihan hyvä. Ei, älä niin vaatimaton pohjoisen pallon puoliskon kovin trampoliini akrobaatti Hoffer. Kokeillaan silleen Hoffer, että hyppäät siitä seljälleen ja sitten jaloille. Ai! Yllättävän ketterä ikäisekseni! Yllättävän ketterä! Tässä vaiheessa yleensä lisätään vaikeusastetta, mutta haluatko vielä kerran kokeilla? Ei, kyllä mä oon valmiimpi haastavampiin juttuihin. Okei, lisätään vaikeusastetta. Oletteko valmiita? Joo! Hope, ota paita pois. Eikö Hope, ota paita pois. Hope, nyt saatat paita pois. Okei, pidä paita päällä siis. No niin, sama temppu ilman paitaa. Laita sen sinne, nyt rupas sojumaan. Raikuvat aplodit, se oli siinä. Ei ollut. Lisätäänkö vielä vaikeusastetta? Mitä? Nasta! Mä meinasin HP, että teet 3.60, mutta toi oli paljon parempi idea. Totta, mä oon samaa mieltä. Koska yleisö vaatii, niin totta. Mulla on saanut 1000 nastaa. Ja nyt HP, kun teet on saman kuin äsken, niin siellä sitten niitä tapahtuu, mä heitän nää nastat sinne. Ette usko, mutta tällä hetkellä niin tuntuu aika fiksulta. Voin jopa sanoa, että nuoret kannattaa pysyä koulun penkillä ja hankkii ihan oikein. No niin! Okei, saat HP ja itsekses laskia. No niin. 3, 2, 1. On se! HP on taituri, kuus mä katson tänne. Olipa rivakka nousu. Tuli kyllähän. Aika hyvä oli ja näin niinku hienon suorituksen jälkeen tapaa hyvin. No niin, nyt ollaan näytetty vähän sirkusaktopatiaa Pohjanmaan ja Duutsani tyyliin. Mutta ei hätää nimittäin, mehän ollaan lavalla vielä kello 16 uusilla jutuilla. Ja sitä ennen me keritään hetken aikaa tapailla teitä ja jutella mukaan ja ottaa kuvia. Ja ymmärretään sen pitemmittä puhetta, mutta tältä osaa lavalla Duutsanit kiittää. Kiitos! Kutsataan nasta niin HP selästä kuin se housuista. Ja sitten me siirretään täällä johonkin sellainen paikka, tullaan sinne jakaa nimmareita ja sit meistä saa räpsiä kuvia niin paljon kuin haluaa. Niin tässä menee ehkä joku 10-15 minuuttia, niin me ollaan siellä, tulkaa sinne moikkaamaan, saa kysyä mitä haluaa, me vastataan mitä sattuu. Missä päin se on se? Kuka tietää? Se on tuolla päin, on se. Siellä on joku pöytä ja tuolit, mihin me tullaan. Noin 10 minuuttia. Hei, kiitoksia!
Kiitoksia Dudsonit ja Dudsonia niitä pistät tosiaan tuolla Glasuussa, niin edustalla olevien rappusten alapuolella. Sinne herrat saapuvat ja sit pääsette esittämään kysymyksiä, käymään moikkaamaan jätkiä. Hei, synttäriohjelmaamme jatkuu, kello 15 Hevisaurus ottaa lavan haltuun. Ja pojat tulee takaisin sitten kello 16. Oikein ihanaa synttäri sunnuntaita kaikille Karisman asiakkaille.